Elämme todellisuudessa, jossa vallitsevat paitsi fysiikan lait, myös universaalit henkiset lait, joita kutsutaan maailmankaikkeuden laeiksi. Vaikka niistä ei puhuta tämänhetkisessä yhteiskuntajärjestelmässämme, se ei tarkoita, ettei niitä olisi olemassa. Ja vaikka et tietäisi niiden olemassaolosta tai edes uskoisi niihin, olet silti niiden alaisuudessa. Mitä korkeammalle tietoisuuden tasolle kohoat, sitä enemmän olet automaattisesti linjassa maailmankaikkeuden lakien kanssa ja toimit niihin linjautuneena parhaan kykysi mukaan. Yksi maailmankaikkeuden laeista on niin sanottu karman laki. Jokaisella ajatuksella ja teolla on seuraus. Voi tiivistetysti sanoa, että se mitä näemme ulkoisessa maailmassa nyt, heijastaa ihmiskunnan kollektiivista karmaa, jonka on myös mahdollista puhdistua. Yksi syy, miksi muun muassa karmanlain olemassaolo on ollut aiemmin vaikeampi nähdä ja huomata, on se, että viive teon ja seurauksen välillä on voinut olla hyvinkin pitkä. Silloin tiedostamaton ihminen, joka jokainen meistä muuten on ollut tai on ehkä vieläkin, ei tule ajatelleeksi, että hänen teollaan olisi mitään seurausta. Tässä ajassa, kun planeettamme värähtelytaso on kohonnut huimaa vauhtia, myös karman toteutuminen nopeutuu. Esimerkiksi jos olet osakkaana yrityksessä, jonka ajatellaan olevan yhteiskunnallisesti kansaa palveleva, niin sanotusti hyvällä asialla oleva yritys, ja olet itsekin uskonut asian olevan niin, etkä ole koskaan kyseenalaistanut mitään, etkä esittänyt kysymyksiä. Niin kauan kun olet tietyllä tietoisuuden tasolla, pystyt olemaan mukana sellaisessa yrityksessä. Kun tietoisuutesi laajenee ja kasvaa ja näet asiat pintaa syvemmältä, alat kyseenalaistaa. Ja kun olet tehnyt sen, mitä korkeampi itsesi pakottaa sinut tekemään, eli esittänyt näkemyksesi, kysynyt kysymyksiä ja kyseenalaistanut, olet tehnyt oman osuutesi. Sen jälkeen joko tuo yritys osakkaineen nousee korkeammalle tasolle, tai jos se ei ole siihen valmis, silloin tiesi erkanee tuosta yrityksestä, ja se voi tapahtua joko omasta aloitteestasi tai impulssi voi tulla ulkopuolelta. Sillä ihminen, joka on linjassa maailmankaikkeuden lakien kanssa parhaan kykynsä mukaan, ei voi enää olla mukana yritystoiminnassa, joka ei ole linjassa maailmankaikkeuden lakien kanssa tai toimii jopa räikeästi niitä vastaan. En usko, että siinä vaiheessa, kun tulee vastuunottamisen aika teoista ja päätöksistä, se, että ylemmältä taholta käskettiin, riittää selitykseksi. Mitä suurempaa ihmisjoukkoa päätökset ja teot koskevat, sitä suurempi ja raskaampi on luonnollisesti myös vastuu. Se, mitä jokainen meistä voi tehdä oman henkilökohtaisen kasvun lisäksi, on lähettää sydämen myötätuntoa ja rakkautta kaikille niille, joilla on paljon vaikutusvaltaa yhteiskunnassamme, kuten kansanedustajat, mediatalot ja kaikki viranomaiset.